Hyvä puheenjohtaja, arvon puoluekokousväki. Isä ei ole valitettavasti tällä kertaa täällä, joten en voi aloittaa samalla vitsillä kuin Turun puoluekokouksessa. Mutta kirjoitin tällaisen runon. Olisiko ollut vuonna 1974, kun kajahti ilmaan ääni herkkyvä heliä? Nuoret silloin äänestivät ensimmäisen kerran. Päätöksiin on vaikutettu nyt jo jonkin verran. Eikä meitä pelko puku Herran saa pitämään päitämme kiinni. Nuorissa on voimaa, me väitämme niin. Kenubiili polkastaa rullaamaan jälleen. Lainaan siikkii, kuka muukaan vetää tälleen. Kiitos panoksesta Pappa Laaninen, mutta nyt otetaan käyttöön Ovaskan osaaminen. Ja Kurvinen ja Kulmuni heittämällä sisään. Vetreissä jäsenissä ei tunnu missään. Ja onhan meillä agendaa, kuten tää 100% uusiutuvaa. Mitä vaaditaan, no ei paljoakaan. Asennemuutos ja vihreämpää politiikkaa. No aina voi puhua, mutta miten on tekojen laita? Hei, mullakin on kirpparilta Marimekko paita.